2.30 aamulla. Ja mulla tuli hyvä idea mieleen. Äsken olin. Ajattelin, että mä Parsakallit menisin kouluun tänään. Ja sen jälkeen se päin kirjaston lukee. Jotkut katsovat tätä videota. Saattavat pitää tylsänä tätä videota. Mutta tämä video on vasta alussa. Aivan sama onko videot rantsat olleet. Tai vaikka raivokas visujen kerääjä. Älä leiti perkele Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, kun sinä näe saatana runttari, mikä... Kaikilla videoilla on hyvätkin puolensa. Nimittäin kaikki eivät ole samanlaisia. Kaikki ovat erilaisia. Jos me nyt aloitetaan se video. Nyt. Etitäänpä. Minusta on nautinnollista velttoilla. Eikä ole! Liian vaivalloista yrittää muistaa. Eikä ole! Hups, väärä video. Eikä ole! Eikä ole! Mitä minä sitten teen? Taas väärä video. No niin, nyt aloitetaanpa. No niin! Koulu alkaa, jee! Mukava nähdä rehtoria ja kavereita. Miksi ovi on lukossa? Kuka sen on pannut kiinni? Aukea! Terve rynkyttelijä, täältä on parsakaiden tulo kielletty. Opettajien mielestä parsakaiset eivät saa käydä koulua. Mä tulin Skoleen opiskelee. Joten ole hyvä ja päästä mut ohi. Kuten sanoin jo, parsakaiset eivät saa käydä parsakaiset ei saa tulla kouluun. En voi päästää. Mun velvollisuudet ovat pitää parsakaiset pois koulusta tai kouluun tulleilta. Ymmärrätkö? Eikä ole. Minä saan tulla Skoleen, jos mä niin haluun. Justiinsa sanoin, että parsakaiset eivät saa tulla kouluun. Menikö jakeluun? Eli häivy, äläkä enää palaa. En häivy. Häivy ite. Mä saan tulla kouluun, jos mä niin haluan. Kuka muka määrää? Presidentti Nauli Siinistö. Ja opettajat määräsi. Mut anyway, sä oot räkää paska, joten hyvästi. Ja mukavaa illan jatkoa. Tyhmä rehtori, päästä mut sisään. Tai mä soitan seinäpoliisille. Tyhmä rehtori ei päästänyt mua sisään. Mä soitan seinäpoliisille. Halo, onko seinäpoliisi? Täällä on pahoinpitelijä tyhmä rehtori, joka kiusaa mua, syrjii mua ja ei päästä mua sisään. Joo, minäpä sanon. Seinäpoliisi sanoi, että sai tyhmä rehtori nyt vankila. Mä en joudu. Onko nyt hyvä mieli? Mä lähden tietorin kirjastoon. Jos tyhmä rehtori ei päästä mua sisään. Moro!
kirjastoon. Ei muuta kuin porta ylöspäin. Olipa lyhyet portaat. Ei kestänyt kauaa kiivetä. Ei muuta kuin kirjastoon. Kirjasto on suljettu, joten voitteko poistua räkäparsa? Mä tulin lyhyiden portaiden kautta kirjastoon. Mun on pakko päästä lukee. Kirjasto on suljettu. Ei sinne enää voi mennä. Ole pahoin. Voisitteko tulla huomenna uudestaan? Äläpä pahoittele minua. En jaksa tulla huomenna, kun nyt on pakko päästä lukee. Siinä tapauksessa teidän on lähdettävä pois. Tai muuten viskotteina. Tää juttu ei parane, ymmärrätkää. En lähde ennen kuin on lukenut kirjoja. Tyhmä kirjastotäti. Äläkä enää ikinä tule tänne kirjastoon. Ymmärrätkö? Tyhmä täti ei päästä mua kirjastoon lukee. Mä soitan varjolle, se on hyvä mies. Eikä ole. Onko sitten kattopollisi hyvä mies, jos ei varjokerro sitten oo? Eikä ole. Tädille ei sitten mikään oo hyvä mies. Mä soitan joka tapauksessa varjolle. Halo, onko varjo puhelimessa? Varjo täällä puhelimessa, oh yeah! Tuu auttaa! Täällä on pahoinpiteletyllä kirjastotäti, joka kiusaa mua, syrjii mua ja ei päästä mua lukee kirjastoon. En voi auttaa, kun syön. Mut voit soittaa kattopoliisille, se auttaa. Oh yeah, excellent. Kiitos Varjo. Halo, onko kattopoliisi? Tää on pahoinpitelijä kirjastotäti, joka ei päästä mua sisään. Joo, mä sanon. Kattopoliisi sanoi, että sä tyhmä kirjastotäti joudut vankilaan. Mä en joudu. Onks nyt hyvä mieli? Tyhmä kirjastotäti. Tyhmä rehtori ja kirjastotäti ei päästänyt mua tänään sisään ollenkaan. Tämä jakso oli tässä. Kiitoksia meidän puolesta. Toivottavasti tuli iloinen mieli. Ja tykätkää te, että meidän kanavan, jos pidätte videostamme. Muistakaapa, että tämä on hauska video. Hupi-komedia. Sketsivideo. Ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se olisi meidän osalta. Hiisellä moro.